Katselijat ja kuulijat. Huomenna vapautuu kaksoismurhaista tuomittu ulkomaalaistaustainen kansallisuudeltaan piip oleva henkilö, joka karkotetaan Suomesta saman tien. Mutta näitä on useampia, näitä ulkomaalaisia murhaajia, jotka ovat täällä meidän rahoillamme loisimassa. Ja vaikka linnassa joku voi ehkä jotain työtäkin tehdä, mutta kun ajatellaan, mitä se linnahoito maksaa vuorokaudessa, onko se 200 euroa vuorokausi tämä täysihoito veronmaksajille. Ja näitä ulkolaisia vankeja on satoja, taitaa olla pari tuhatta ehkä. Ja sitten näitä erittäin raakoja murhaajia, niitäkin on, on. näitä ulkomaalaisia, nyt puhun ulkomaalaisista murhaajista, niin niitäkin on, on sitten se ainakin se kymmenen, kun äsken mainitsin. Että tämä kallista, kallista paapumista ja, ja tämmöistä hysäämistä, hyis, että, että, henkilö, joka on syyllistynyt murhaan tai tällaiseen, niin välittömästi rajalla, rajalla käännytys ja ja jos Suomessa on tehnyt rikoksen, niin maasta välittömästi pois, eikä saattaa niin, että hy, ollaan täällä hyysettävänä vuosikausia.